Se sun pitäs huomenta. Täällä on tämmöstä. Mä ajattelin kuvata vähän kissavideota teille. Tämmösiä rottia täällä. Pääset tupeen. Täällä on pikkurotta. Eli tämä on lumi. Täällä on Milla. Mä oon menossa kauppaa tästä. Kauppaa tässä joo. Jos ottais, katosta kahvia. Kahvia kaadetaan tänne. Ja mä edelleen puhelimella tässä kuvaan. Niin varmaan sojottaa minne sattuu, mutta kauppaa lähdössä joo. Semmosta. Muutakin kuin pelivideo on. En mä nyt tiedä, onko nämä mistään kotoisin nämä mun videot, mutta on vähän huulikipeä, saatana. Ajattelin vähän tukkaa kammata tossa. Ehkä parempi ottaa pipoa. Pipo pois ja kammata tukka, kun mä yleensä kampaan tukan, mutta se on vähän helpompi vaihtoehto toi pipo vetää päähän, kun hiukset on sekaisin. Ei tässä mitään. Mä juotan aamukahvin tästä ja lähden kauppaa pikkuhiljaa ja lähtemään sinne. Ja siellä ne rotat on. Joo. Vähän muutakin kuin pelivideo pelkästään. En mä tiedä, onko tästä videosta mitään iloa ja hyötyä kellekään, mutta onpa vähän jotain erilaista. Sumpi kiittää ja kuittaa. Se on moro. Siellä pidetään tassuista kiinni. Älä jätä minua, minä olen täällä kopissa.